Ääni hiljaisille. Ääni hiljaisille. Radiodokumentti. Mä oon sosiaaliryhmästäni pois pudonnut, niin kuin sanoi yksi entinen naistuttavuus, ruotsin kielen lehtori eläkkeellä nyt tällä hetkellä jo, niin sanoi, että mä oon sosiaalisesta ryhmästäni pois pudonnut. Ja se on totta. Että naisiakin mä tunnen jo 6-7 kappaletta, mutta niin erilaiset henkiset harrastukset ei kannata edes yrittää. Mitään syvällisempää. No jos ihmisellä on tietokonetta, ei yhtään kirjaa kirjahyllyssä, katsoo Salatut elämät, kaunit ja rohkeat, kuuntelee Kari Tapiota, ei osaa yhtään kieltä, ei ole minkäännäköistä kantaa, poliittista kantaa tai talouspoliittista kantaa, ei pysty keskustelemaan yhtään mistään. Mitä siinä sitten on? Hiljaiset.fi